No niin, kello on minuutin yli. Hyvää huomenta. Mä olen siis Otto Toivanen, Helsinki GSC:n akateeminen johtaja, tämän tilannehuoneen vetäjä. Ja tämä on nyt meidän toinen webinaari tämän, siitä, että miten koronakriisi näkyy suomalaisessa yhteiskunnassa ja taloudessa. Ja tänään on tarkoitus tarkastella asiaa työntekijöiden näkökulmasta. Ennen kuin mennään itse asiaan, niin ihan siltä varalta, että yleisössä on ihmisiä, joille Helsinki GSC ja tämä tilannehuone ei ole ihan tuttu, niin kerron lyhyesti molemmista. Eli Helsinki GSC on pari vuotta vanha Aalto-yliopiston, Helsingin yliopiston ja Hankkinen yhteinen hanke, jossa VATT on hyvin tärkeä yhteistyökumppani. Ja itse asiassa me ajattelemme niin, että GSC:n jäseniä ovat ne, jotka ovat mukana GSC:n tutkimusryhmissä riippumatta siitä, että kuka heille palkan maksaa. GSC muodostettiin sen takia, että Suomessa havaittiin tarve kasvattaa taloustieteen koulutusmääriä ja nostaa koulutuksen laatua, ja se on meidän päivätyömme. Sen ohella tietysti teemme taloustieteellistä tutkimusta osana sitä päivätyötä. Ja kuten kaikilla muillakin yliopistoyksiköillä, niin meilläkin on tavoite ja halu vaikuttaa yhteiskunnassa myönteisellä tavalla toivon mukaan. Ja tämä GSC:n tilannehuone on nyt, yhdistää kaikkia näitä, mutta paino tietysti siinä viimeisessä. GSC:n tilannehuoneessa työskentelee GSC:n professoreita ja tutkijoita kaikista näistä kolmesta yliopistosta. Ja VATTista. Se, mitä tilannehuone pyrkii tekemään, on tarjoamaan päätöksentekijöille mahdollisimman ajantasaista tietoa siitä, että mitä Suomen taloudessa tapahtuu, analyysiä siitä, että mitä tämä tarkoittaa, ja myöskin analyysiä siitä, että miten politiikkaa pitäisi lähitulevaisuudessa suunnitella. Ja kuten tämä webinaari osoittaa, niin tavoite on myöskin tarjota tätä tietoa ja ymmärrystä suurelle yleisölle. Ja näitä webinaareja järjestetään jatkossa viikoittain aina kello 8 torstai-aamuisin. GSC ei suinkaan tee tätä yksin, vaan tämä data-analyysipuoli on mahdollistunut monen toimijan yhteistyön ansiosta. Tällä kalvolla on lueteltu monia heistä, ja tämä yhteistyötahojen määrä kasvaa tässä koko aika, kun saamme aineistoja eri suunnilta ja myöskin muuta apua ja tukea. Kun tämä on tämmöinen aineisto- ja tietointensiivinen hanke, niin on tietysti hyvin tärkeää huolehtia siitä aineistojen tietosuojasta, ja niinpä mitään aineistoa ei toimiteta suoraan meille GSC-tutkijoille, vaan kaikki aineistot toimitetaan tietoturvallisesti tilastokeskukseen, jossa ne pseudo-anonymisoidaan meidän käyttötarpeitamme varten. Me toimitaan tilastokeskuksen tietotekniikkaympäristössä tilastokeskuksen etäkäytön kautta. No niin, sitten itse tämän päivän agendaan, eli tänään tosiaan katsotaan asioita työntekijöiden näkökulmasta ja aloitetaan sillä, että katsotaan miten työttömien, irtisanottujen ja lomautettujen määrä on kehittynyt yli ajan. Tämähän on sinällään hyvin tiedossa. Se, mitä me ehkä tässä tehdään lisää, on, että me tarjotaan selkeä vertailu viime vuoteen. Mutta sitten sellainen tarkastelu, jota ei aikaisemmin ole tehty, on katsoa vähän tarkemmin, että keitä nämä irtisanotut ja lomautetut ovat. Ja tänään teemme tätä tarkastelua ikäluokittain, tuloluokittain, toimialoittain, koulutusaloittain ja vielä lopuksi maakunnittain. Ja ihan lopuksi semmoinen hyvin karkea arvio siitä, että mitä tämä kriisi voisi tarkoittaa menetettynä palkkatuloina kansantalouden tasolla. Eli niitä numeroita, joita tuossa lopussa esitän, ei pidä ottaa totuutena, vaan ensimmäisenä karkeana arviona siitä, että miltä tämä tilanne voisi nyt palkansaajien näkökulmasta kuitenkin näyttää, ja tämän tapaisten numeroiden haarukointi on äärimmäisen tärkeää, kun pyritään ymmärtämään sitä, että mikä on tämän kriisin taloudellinen vaikutus Suomen kansantaloudessa.
Tärkeää sanoa muutama sana näistä taustatiedoista. Eli se, mikä on ainutlaatuista jopa maailman tasolla, on se, että tutkijat saa käyttöönsä hyvin ajantasaista tietoa. Eli ne kuviot, joita kohta esittelen, niin niissä on tiedot maanantaina irtisanotuista ja lomautetuista. Me linkitetään heidät erilaisiin taustatietoihin, joista osa on pikkasen vanhempaa. Eli meillä on esimerkiksi tiedot ihmisten vuosituloista 2018 lopusta, joskus vähän myöhemmin, aikaisemmaltakin ajalta. Ja samoin linkitys toimialaan niin tulee tuolta lähihistoriasta. Nämä aineistot päivittyy meille kerran kaksi viikossa ja jatkossa on tarkoitus päivittää automaattisesti näitä kuvioita. Että esimerkiksi ne kuviot, joita tänään näette, niin ne ensi viikolla on päivitettynä meidän web-sivulla ilman, että me siitä välttämättä erillistä raporttia tehdään. Ja tavoite on myöskin päästä siihen, että pääsemme jakamaan näiden kuvioiden taustalla olevan aggregoidun tilastoaineiston, josta siis ei pysty yksilöitä tai yrityksiä tunnistamaan GSC:n web-sivuilla ensi viikon alusta lähtien. Ja nämäkin aineistot sitten jatkossa päivittyvät sitä mukaan, kun meille uutta aineistoa tulee. No niin, katsotaan sitten ensin sitä, että miten työttömien ja lomautettujen määrä on kehittynyt. Ja nyt tosiaan verrokkina on 2019. Ja ylipäätään näissä vertailuissa, mitä lähdemme tekemään, niin aina on valittu joku verrokkijakso tälle koronakriisin ajalle, eli karkeasti puoliväistä maaliskuuta niin lähelle nykypäivää, nykyhetkeä kuin mahdollista. Ja se verrokkijakso on haettu tuolta vuodelta 2019. Ja suurin osa tarkasteluista on erikseen naisille ja miehille. Ja niinpä näissä kuvioissa on aika paljon informaatiota ja koitan käydä ne lyhyesti ja selkeästi läpi. Tällä kalvolla on kaksi paneelia, aloitetaan sitä ylemmästä. Siinä on päivittäin irtisanottujen ja lomautettujen määrä vuodelta 2019. Eli lähdetään tammikuun alusta liikenteeseen vasemmalta ja oikealla sitten viimeinen palkki on 24. eli tämän viikon maanantai. Tumma väri on irtisanotut työttömät ja vaalea väri on lomautetut. Tästä näkee selvästi, miten kuun alussa irtisanomisia tapahtuu enemmän, mutta mitään suurta muutosta muuten kuukaudesta toiseen ei ole havaittavissa. Alapaneelissa on tämä vuosi, ja kuten näkyy, niin alkuvuosi, tammikuu, helmikuu, alkuosa maaliskuutakin, on hyvin samannäköistä kuin 2019. Ei nähdä juuri minkäännäköistä eroa. Jos jotain, niin työttömiä on hieman vähemmän, irtisanottuja on hieman vähemmän. Mutta kuten tunnettua, maaliskuun puolesta välistä koronakriisi iski myöskin Suomen talouteen, ja se näkyy nimenomaan lomautuksina, ei niinkään irtisanomisina, jotka nekin toki ovat koholla verrattuna ylempään kuvioon. Tästä alemmasta paneelista näkee myös sen, että se toistaiseksi rajuin piikki lomautuksissa oli tuossa heti huhtikuun alussa, ja nyt ollaan tultu siitä vähän alaspäin, mutta ollaan edelleen selvästi eri tasolla kuin viime vuonna. Tällä kaudella on neljä kuviota, joten on syytä käydä nämä rauhallisesti läpi, ja aloitetaan vasemmalta ylhäältä, jossa on työttömien lukumäärän kehitys vuonna 2019. Ja se, miten tätä vasemmassa yläkulmassa olevalla kuva pitää lukea, on, että aika juoksee vaaka-akselilla ja työttömäksi jääneiden pääluku on y-akselilla. Eli tästä näemme esimerkiksi, että maaliskuun ensimmäinen päivä 2019, niin hieman alle 50 000 miestä, punainen käyrä, ja hieman vähäisempi määrä naisia, sininen käyrä, oli jäänyt työttömäksi vuonna 2019. Tämän vuoden tilanne on ylhäällä oikealla. Ja taas punainen on miesten käyrä, sininen on naisten käyrä. Ja nähdään, että siinä maaliskuun alussa työttömiä on ehkä aavistuksen verran vähemmän, työttömäksi jääneitä on aavistuksen vähemmän sekä miehissä että naisissa kuin vuonna 2019. Ja
Ensimmäinen pystyviiva markkeeraa maaliskuun puoltaväliä, eli karkeasti koronakriisin alkua. Ja nähdään, että siinä on pieni taite nopeampaan kasvuun, mutta ei kauhean suurta. Ja ero miesten ja naisten välillä on kenties hieman suurempi kuin vuonna 2019. Siirrytään vasemmalle alas, jossa on vastaavanlaiset käyrät, taas punainen miehille, sininen naisille, mutta nyt lasketaan lomautetuksi jääneitä. Ja tässä nimenomaan tarkastellaan siis sitä, että kuinka moni on jäänyt lomautetuksi. Osa heistä on saattanut palata töihin, esimerkiksi tammikuussa lomautetut voivat maaliskuussa jo olla töissä. Ja mikä tästä vasemmalla alhaalla olevasta kuviosta käy hyvin selville on se, että lomautettuja on ollut huomattavasti vähemmän kuin työttömäksi jääneitä irtisanottuja vuonna 2019. Ja että lomautetuksi selvästi tyypillisesti on jäänyt enemmän miehiä kuin naisia. Tuo naisten sininen käyrä etenee hyvin maltillisesti ja pysyttelee lähellä nollaa. Oikealla alhaalla on sama kuvio tälle vuodelle. Ja mitä siinä havaitaan on se, että tuohon maaliskuun puoleen väliin ensimmäisen pystyviivan asti kehitys on hyvin samantyylistä kuin vuonna 2019. Edelleen naisia jää huomattavasti vähemmän lomautetuksi kuin miehiä, mutta maaliskuun puolesta välistä molemmat käyrät lähtee voimakkaaseen nousuun. Ja kuten havaitaan, niin tuossa ensimmäinen neljättä tienoilla sininen käyrä, naisten käyrä, saa kiinni miesten punaisen käyrän ja sen jälkeen ylittää sen. Eli tämä koronakriisi lomautusten osalta on osunut selvästi voimakkaammin naisiin kuin miehiin, erityisesti kun verrataan viime vuoteen. Siirrytään sitten tarkastelemaan tätä niin, että otetaan vähän näiden irtisanottujen ja lomautettujen ominaisuuksia huomioon, että nähdään, keihin tämä kriisi on osunut työmarkkinoilla. Aloitetaan ikäluokista ja jälleen mulla on kalvo, jossa on neljä paneelia. Eli aloitetaan taas vasemmalta ylhäältä. Tällä kertaa eri värit markkeeraavat eri vuosia. Eli vasemmalla ylhäällä on miesten työttömyyskuvio. Punainen on 2019, sininen on 2020. Ikä juoksee vaaka-akselilla. Eli vasemmassa laidassa näette numeron 20. Eli siinä on parikymppiset työntekijät ja sitten oikealla on 60. Käyrän korkeus kertoo siitä, että kuinka paljon tietyn ikäisiä, esimerkiksi 20-vuotiaita, jäi työttömäksi yhtäältä ensimmäistä 24.2019 ja toisaalta sitten samana ajanjaksona 2020. Nähdään sieltä vasemmalta ylhäältä, että työttömäksi jääminen osuu tyypillisesti nuoriin miehiin paljon voimakkaammin kuin keski-ikäisiin miehiin tai vanhempiinkaan miehiin, mutta on vaikea nähdä mitään eroa punaisen ja sinisen käyrän välillä, eli 2019 ja 2020 näyttävät olevan aika lailla veljiä keskenään tässä suhteessa. Siirrytään vasemmalle alas, katsotaan naisten työttömyyden kehittymistä. Käyrää luetaan taas samalla tavalla, ikä vaaka-akselilla, työttömäksi jääneiden määrää kuvaava luku pystyakselilla. Ja tästä naisten kuviosta nähdään, että naistenkin kohdalla nuorten naisten työttömäksi jäämisriski on suurempi kuin vanhemmilla, ero on ehkä vähän vähäisempi kuin miehillä, mutta ehkä keskeisesti koronakriisin näkökulmasta ei nähdä juuri mitään eroa siinä, että missä sininen käyrä 2020 ja punainen käyrä 2019 menevät. Eli iän suhteen työttömäksi jäävät koronakriisin aikana vuonna 2020 ovat hyvin samannäköisiä kuin vuonna 2019. Siirrytään oikealle ylös, jossa on miesten, lomautettujen miesten ikäjakauma. Ja tässä nähdään, että punainen ja sininen käyrä ovat jonkin verran erilaisia. Eli kun katsotaan nuoria ihmisiä vasemmalla kuviota, tässä näin, 20-40-vuotiaita, punainen käyrä on sinisen käyrän alapuolella, mutta kun siirrytään vähän vanhempiin, niin käyrien järjestys muuttuu. Tämä tarkoittaa sitä, että koronakriisi on
siirtänyt ikäjakaumaa lomautettujen joukossa vanhemmista nuorempiin. Sitten jos siirrytään alas katsomaan lomautettuja naisia, huomataan samanlainen kehitys, mutta paljon voimakkaampana kuin miehillä. Eli siellä ero sinisen ja punaisen käyrän välillä vasemmalla puolella kuviota nuorten naisten joukossa on selvästi korkeampi kuin ylhäällä oikealla miesten joukossa. Ja vastaavasti sitten taas, kun mennään kuvion oikealle puolelle sinne 5-60-vuotiaisiin, niin erotus sinisen ja punaisen käyrän välillä on ainakin jonkin verran suurempi kuin miesten joukossa. Eli lomautukset osuvat naisiin voimakkaammin kuin aikaisemmin, ja ne osuvat nimenomaan nuoriin naisiin voimakkaammin kuin aikaisemmin. Seuraavaksi tarkastellaan ansiotuloja valtionverotuksessa, ja nyt on taas hyödyllistä lähteä vasemmalta liikenteeseen, eli tässä verrataan vuotta 2019 ja 2020, ja nyt tarkastellaan työttömien tai lomautettujen tuloja vuonna 2018 verrattuna koko väestöön. Ja niinpä katsotaan sitä vasemmanpuolista kuviota, ja nämä tummalla reunuksella piirretyt pystypalkit kuvaavat sitä, että kuinka paljon meillä on tulonsaajia, jotka ansaitsevat alle 5000, 5-10 000 ja niin edespäin. Ja sitten tuolla oikeassa reunassa kaikki yli 100 000 ansaitsevat on kerätty tuohon 100 000 kohdalle. Eli tämä tummareunaisten palkkien joukko kuvaa sitä, että mikä on suomalaisten tulonjakauma, kun käytetään vuoden 2018 valtionverotuksen tietoja. Suurin osa ihmisistä on tuossa 10 ja 40 000 välissä. Siinä on ne korkeimmat palkit. Harmaat palkit kuvaavat sitä, että kuinka paljon ansaitsivat työttömäksi tai lomautetuksi vuonna 2019 jääneet. Kun katsotaan niitä, jotka jäivät työttömäksi tai lomautetuksi puolesta välistä maaliskuuta 24.2019 asti. Ja kuten kuviosta selkeästi näkee, nämä harmaat palkit on pääosin täällä vasemmassa reunassa kuviota. Eli 2019 työttömäksi ja lomautetuksi jäi pääosin vähän ansaitsevia ihmisiä. Ja oikeassa reunassa kuviota täällä puolella yli 60 000 ansaitsevissa on hyvin vaikea nähdä harmaan väriä ollenkaan, koska työttömäksi jääneitä tai lomautettuja vuonna 2019 maalis-huhtikuussa oli kovin vähän. Mutta jos katsotaan oikeanpuolimmaista kuviota, jossa on nämä mustareunaiset palkit ovat aivan samat kuin vasemmalla puolella, niin nähdään, että harmaiden palkkien asento on muuttunut. Ja meillä ensinnäkin on paljon vähemmän suhteessa näitä matalatuloisia, jotka on irtisanottu tai lomautettu, ja paljon vähemmän keskituloisia ja myöskin korkeatuloisia, jotka on irtisanottu tai lomautettu. Nyt myöskin tuolla 100 000 tai enemmän ansaitsevien joukossa harmaata väriä on kohtuullisen paljon. Eli tästä näkökulmasta voi sanoa, että koronakriisi osuu suomalaisiin palkansaajiin jossain mielessä tasa-arvoisemmin kuin työttömyys ja lomautukset vuonna 2019. Se koskee kaikkia tuloluokkia aivan eri tavalla kuin vuonna 2019. Tällä kalvolla olemme koonneet yhteen työttömien ja lomautettujen määrän toisaalta 2019 ja toisaalta 2020 samalta ajanjaksolta kuin edellisellä kalvolla, eli maaliskuun puolesta välistä tämän viikon maanantaihin tämän vuoden puolella. Ja toimialat näette lueteltuna tuossa vasemmalla. Ja kuten tästä kuviosta näkee, niin toimialalla kuin toimialalla vuonna 2020 irtisanottuja ja lomautettuja on huomattavasti enemmän kuin oli 2019, eli vuosi sitten samana aikana. Suurin osa tuosta kasvusta tulee lomautuksista, kuten muistamme niistä ensimmäisestä kuviosta. Sen takia emme tänään erikseen näytä tätä kuviota työttömille ja lomautetuille.
Siirrytään sen sijaan katsomaan sitä, että miten koulutustaso vaikuttaa siihen, että kuka on jäänyt työttömäksi tai lomautetuksi. Ja aloitetaan taas vasemmalta ylhäältä, eli siellä on miehet jaettuna koulutustasoittain niin, että on toinen aste tai alempi, alempi korkea-aste ja ylempi korkea-aste. Ja vaalea sininen palkki kuvaa sitä, että mikä osuus tietyn koulutustason saaneista miehistä oli jäänyt työttömäksi taas maaliskuun puolen välin ja 20. huhtikuuta välillä vuonna 2019. Ja näemme, että toisen asteen koulutuksen saaneita miehiä jäi enemmän työttömäksi viime vuonna kuin alemman korkeasteen ja heitä taas hieman enemmän kuin ylemmän korkeasteen miehiä. Tummansiniset palkit, jotka kuvaavat tätä vuotta, osoittavat kasvua kaikissa koulutusluokissa. Siirrytään vasemmalle alas ja katsotaan naisia ja huomataan siellä samantapainen kehitys. Kasvu, kuten miehissäkin, on hieman vähäisempää siellä ylemmissä korkea-asteissa, mutta kasvua sielläkin näkyy. Siirrytään kuvion oikealle puolelle ja aloitetaan ylhäältä, jossa meillä on miehet. Ja siellä nähdään, että vaaleansiniset palkit ovat pieniä tai erittäin pieniä verrattuna noihin tummansinisiin tämän vuoden palkkeihin. Eli lomautusten määrä on kasvanut huomattavasti koulutustasosta riippumatta. Toki eniten alemmilla koulutusasteilla prosenttiyksiköissä mitattuna, mutta suhteessa viime vuoteen niin tilanne on varsin tasainen koulutusasteesta riippumatta. Oikealla alhaalla nähdään sama naisille ja tästä taas näkyy se, että viime vuonna naisia lomautettiin vähemmän, eli ne vaaleansiniset palkit ovat pienempiä kuin tuossa oikealla ylhäällä miesten osalta, mutta tummansiniset palkit puolestaan ovat korkeampia tai pidempiä kuin miesten osalta. Ja näin on koulutusasteesta riippumatta. Seuraavaksi katsotaan maakunnittain, ja nyt meillä on vasemmalla työttömät, irtisanotut ja oikealla lomautetut, ja jälleen vaaleat palkit ovat viime vuoden jakso, ja tummansiniset palkit tämän vuoden jakso. Ja aloitetaan vasemmalta, siellä on maakunnat lueteltu ja nähdään, että työttömyys on kasvanut kaikissa maakunnissa, mutta ei kovin paljon. Sen sijaan lomautusten määrä on kasvanut rajusti ja toisissa maakunnissa vielä rajummin. Eli alueellisesti tämä kriisi myöskin kohtelee Suomea tasapuolisen kaltoin. Sitten viimeisenä pyrimme haarukoimaan sitä, että mitä tämä lomautus- ja työttömyysaalto voisi tarkoittaa euroiksi muutettuna. Ja tässä vaiheessa kaikki tarkastelut ovat tietysti hyvin alustavia ja karkeita, mutta otimme sen lähestymistavan, että käytimme vuoden 2018 tulotietoja ja katsoimme niiden ihmisten tuloja, jotka on irtisanottu tai lomautettu tänä vuonna. Ja kysyimme, että kuinka paljon palkkatuloja Suomi menettää kansantalouden tasolle laskettuna yhden kuukauden työttömyys- ja lomautusjaksosta. Jos työttömänä ja lomautettuna on sen määrä ihmisiä kuin minäkin ajan hetkenä on ja erityisesti nyt tässä yhteydessä niin laskettuna tuohon maanantaihin 24. mennessä. Ja tämänkin kuvion olemme tehneet sekä vuodelle 2019 että 2020 ja erikseen työttömille ja lomautetuille. Ja aloitetaan vasemmalta puolelta. Kuvio näyttää vuoden 2019 työttömille ja lomautetuille. Jokaiseen työttömän ja lomautettuun on siis yhdistetty tämän henkilön vuoden 2018 palkat ja sitten ne on laskettu yhteen. Ja nähdään, että työttömäksi jääneiden palkkasumma oli huhtikuun 20. päivä mennessä kivunut noin 200 miljoonaa vuonna 2019. Eli jos he olisivat kaikki olleet saman aikaan kuukauden työttöminä, niin Suomi olisi menettänyt 200 miljoonan palkkatulot. Sen sijaan lomautettujen osalta tuo punainen käyrä
etenee paljon maltillisemmin ja päätyy noin 30 miljoonaan euron palkkatuloja kuukaudessa. Oikeanpuolimainen kuvio näyttää samat käyrät vuodelle 2020. Aloitetaan siitä sinisestä. Nähdään, että se etenee hyvinkin samalla tavalla kuin vuonna 2019, mikä ei ole yllätys siinä mielessä, että tiedämme, että työttömien määrä ei oleellisesti kasvanut, ja se päätyy myöskin noin 200 miljoonaan, ehkä suorastaan vähän alemmas kuin vuonna 2019. Eli taas sinisen käyrän mukaan oikeanpuolimaisessa kuviossa äärioikealla tuossa noin. Tämä luku kertoo meille, että jos nämä kaikki tämän vuoden aikana irtisanotut olisivat yhtä aikaa työttöminä kuukauden, menetettäisiin noin 180 miljoonaa palkkatuloja kansantalouden tasolla. On toki selvää, että se silmiinpistävä käyrä tällä kalvolla on se, jota en ole vielä käsitellyt, eli vuoden 2020 punainen lomautettujen käyrä, jossa nähdään voimakas nousu alkaen maaliskuun puolesta välistä. Ja päädytään tuonne noin 450 miljoonaan. Eli jos kaikki tänä vuonna lomautetut olisivat yhtä aikaa kuukauden lomautettuna, niin heidän palkkansa yhteenlaskuttuna olisi noin 450 miljoonaa euroa. Nyt sitten, jos tätä haluaa karkeasti verrata siihen, missä olimme viime vuonna, pitää ottaa tämä vasemmanpuoleisen kuvion loppupiste ja verrata näiden erotusta. Ja sen teemmekin tällä kalvolla, palaan siihen tuossa ihan lopussa, ennen sitä lyhyt yhteenveto noista muista tuloksista. Eli kuten on jo hyvin tiedossa, lomautukset ovat nousseet rajusti, irtisanomiset paljon vähemmän. Nousu on huomattavaa kaikissa maakunnissa, kaikilla tai ainakin useimmilla toimialoilla, kaikilla koulutustasoilla ja kaikissa tuloluokissa. Ja tässä on selkeä ero viime vuoteen verrattuna. Eli lomautukset ja irtisanomiset osuvat paljon tasaisemmin suomalaisiin työntekijöihin koulutustasosta riippumatta ja vuoden 2018 tuloista riippumatta. Nousu on suurempaa naisilla kuin miehillä ja nuorilla suurempaa kuin vanhemmilla. Ja nyt palaan tähän meidän karkean arvioon tuolta edelliseltä kalvolta, eli karkea arvio siitä, mikä on sen palkkasumman koko, joka kansantalouden tasolla on menetetty, niin se on noin luokkaa 350 miljoonaa kuukaudessa tuon edellisen kalvon kuvion perusteella, joka on noin 3% kuukausitason palkkasummasta, kun käytetään niitä meillä olevia, eli vuoden 2018 verotietoja. Kiitos. Tähän loppuu esitys, ja nyt on varmasti aikaa kysymyksille. Kysymykset mielellään chattiin. Sieltä pystymme ne sitten helpoiten lukemaan. Kyllä, tämä aineisto päivittyy vähän riippuen aineistolähteestä niin kerran tai kaksi viikossa. Eli nämä nyt näyttämäni kuviot perustuu aineistoon, jonka saimme tiistaina, jossa oli siis maanantaina irtisanotut ja lomautetut, tai maanantaihin mennessä irtisanotut ja lomautetut. Ja
saamme tänään uuden vastaavan lähetyksen. Sama koskee monia muita meidän aineistoja, ne päivistyy kerran tai kaksi viikossa. Täältä löytyy parikin kysymystä, eli mitä tarkoittaa 3,5 miljoonaa euroa kuukaudessa valtiolle kerääntyvän veromääränä karkeasti? Nyt en lähde sitä lonkalta arvioimaan, eli pitäisi muistaa, että mikä on keskimääräinen valtionveroprosentti, mutta en sitä muista, mutta sillä kun kertoo tuon luvun, niin saa vastauksen kysymykseen. Ja sitten kysytään, miksi tämä osuu naisiin kovemmin kuin mitä normaaliaikoina. Ja tässä varmasti on lisäanalyysin paikkaa, että se, mitä itse keskustelimme tilannehuoneen tutkijoiden parissa eilen, oli se, että tämä saattaa johtua siitä, että miten naiset on töissä milläkin toimialoilla. Eli siellä on pari toimialaa, jotka tiedetään, että on hyvin naisvaltaisia, joissa on paljon lomautuksia, eli kauppa ja sitten majoitus- ja ravintolatoiminta. Nämä slaidit tulevat verkkosivuilla, tai itse asiassa verkkosivuilla on jo näihin slaideihin perustuva esitys, eli itse slaidit eivät ole siellä jaossa, nekin voidaan toki sinne laittaa jakoon. Jaha, onko vielä kysymyksiä? Eli tosiaan ensi viikon torstaina kello 8 on meidän seuraava webinaari. Ja tavoite on, että pystymme verkkosivuille ensi viikon alusta päivittämään esimerkiksi tänään nähtyjä kuvioita sitä mukaan, kun meidän aineistomme päivittyy. Ja niistä päivityksistä sitten jaetaan myöskin Twitterin kautta tietoa, mutta näitä julkistuksia tehdään kerran viikossa torstaisin kello 8. Näyttää siltä, että tämän aamun kysymykset on kysytty. Kiitos yleisölle ja hyvää päivän jatkoa kaikille. Kiitos meidän puolesta.